Antero Hynynen, veli Matti Välimäki, White Drive. Tänään nyrkkeilytekniikkanurkkauksessa käydään vähän sen edistyneempää tekniikkaa. Otetaan tähän jalkatyöhön, mitä me ollaan aikaisemmin tässä käyty läpi, niin otetaan mukaan väistö. Ja nyt tässä yhdistellään jo kahta eri rytmitystä, miten lyödään ja liikutaan. Ja lisäksi otetaan sinne sitten rytmivaihto tapahtuu väistön kautta. Ja tämä on nyt silleen jo hyvin toimiva ja hyvä tekniikkaharjoitus, koska nyt tässä me ruvetaan jo kiinnittää huomioon enemmän siihen puolustukseen ja samalla pidetään se hyökkäys päällä. Ja Pellu näyttää ensiksi vähän tässä rauhallisemmalla tahdilla esimerkin, kuinka voidaan hyökätessä ottaa sinne se väistö ja rytminvaihdos mukaan. Ole hyvä. Nyt tässä jalkatyössä lähdettiin lyömään ensin samassa rytmissä sieltä ja sen jälkeen otettiin väistöliike sivulle, jossa tapahtuu sitten rytminvaihdos ja jatketaan sieltä ristiin lyömällä. Ja nyt me päästään siinä väistämään ja jatkamaan hyökkäystä. Tehdään esimerkki sitten, miten se toimisi vastustajan kanssa. Siinä tuli vastahyökkäys ja sen Pellu väisti sivuaskeleen ja jatkoi sitä omaa hyökkäystä. Ja parhaimpia tilanteita saadaan just aikaan, kun pystytään tuonne lyöntien väliin lyömään takaisin kontraamaan. Saadaan tehtyä väistö ja päästään siitä kuittaamaan takaisin. Silloin yleensä saadaan aina yllätettyä se vastustaja parhaiten. Eli jalkatyö. Tässä isossa merkityksessä tässä, kuinka pystytään väistämään ja jatkamaan sitä lyömistä. Kiitos.